Jee, päällä ollaan. Morjesta, morjesta. Tervetuloa seuraamaan Naiseuden voiman juttutuokiota. Meidän Naiseuden voiman missiosta sen verran, että me halutaan voimaannuttaa sua ja sun sydäntäs ja sua sun oman potentiaalis kohtaamaan täydellä sydämellä ja sitä kautta jalostamaan se sitten maailmankaikkeuden ja sun lähipiirin hyväksesi. Kyllä. Elikkä tervetuloa Terhi Hirvikallio tänne. Kiitos Naiseuden paljon. Voiman vieraaksi. Kiitos, aivan mahtava olla täällä teidän vieraana. Se on kiva kun tulit ja näin tää universumi vaan järjestää näitä hommia, kun sä oot itse Lappeenrannasta kotoisin. Kyllä. Ja sitten oltiin viime viikolla vähän Facebookissa, että voisiko sun kanssa sopia haastattelua. Sitten, no itse asiassa mä oon tulossa ensi viikon torstaina tonne Tampereelle. Mä oon, jaa, no itse asiassa mä oon torstaina just tekemässä näitä haastatteluita, että tervetuloa tänne meidän tiloihin ja tännehän sä sitten tupsahit. Tänne tupsahin ja löydettiin hyvin perille. Tosi kiva olla. No niin, on suuri kunnia, koska Terhin on kirjoittanut tällaisen Kuu, naisen voimakirjan. Ja se, me luettiin tuossa viime syksynä, mä ite luin sen eka kerran, sitten kaveripiiri luki kans. Ja me ollaan niin fiiliksissä oltu siitä, että ei vitsi, täällä on niin siistejä juttuja. Ollaan Naiseuden voimassa siitä kirjoitettukin muun muassa. Ja kaikki on yleensä ollut sillä, että mikä tämä juttu on, että kiinnostaisi tietää enemmän ja näin. Niin nyt sä oot tässä nyt sitten mun vieressä kertomassa tästä asiasta ja sori, nyt mä oon niinku vähän sellainen niinku nuhjaantuneen olonen, että tää haastattelu, sä oot onneksi noin energisen olonen ja kaikkia, niin mä vähän yritän nyt tässä tsempata tätä mun omaa ulosantia, mutta sä oot myöskin kiinalaisen lääketieteen asiantuntija, hoitaja, ja sijatsu, terapeutti ja teet myöskin vyöhyketerapeuttia, eikö ole? Joo, vyöhyketerapia, aromaterapia jonkin verran myöskin. Niinpä, eli sulla on tällaisesta niinku luonnollisesta hoitamisesta sitten hyvä, vankka kokemus. Mutta kerroppas, miten sä päädyit tällaiselle luonnonhoitoalalle ja kirjoittamaan jopa tällaisen hienon kirjan. No siis tarinahan on tietenkin aina pitkä, mutta olen lapsena sairastanut paljon. Mulla on ollut paljon flunssia, että mä oon yleensä kaikki flunssat ja kaikki lastensairaudet käynyt kaksi kertaa ihan varmuuden vuoksi, että yksi kerta ei riittänyt. Ja sitten jossain vaiheessa teiniässä niin jätin punaisen lihan pois ja siirryin kasvisruokaa ja sitten yhtäkkiä huomasinkin, että hei, mä oonkin terveempi. Et kaikki nämä flunssat, poskiontelotulehdukset, kaikki tämmöiset, niin häviski ja että ei enää vaivannut. Ja siitä lähti se, että tässä on joku juttu, että ravinnolla on joku iso merkitys tähän näin. Ja sitten siirryin, oli pitkään vegaanisella ruokavaliolla ihan. Ja et nyt viime vuodet on ollut sitten enemmän ihan kasvisruokaa, että kananmunat ja juustot on ollut ruokavaliossa, mutta siitä se lähti oikeastaan, että sen ruoan kautta huomasin, että oma hyvinvointi parani ja terveys parani ja sieltä sitten, ja aasialaisuus on aina kiinnostanut minua, että olen harrastanut aikidoa teininä ja tämmöisiä kamppailulajeja ja buddhalaisuus on kiinnostanut, niin sieltä sitten Saksan vuosina niin huomasin kiinalaisen lääketieteen, että tämä on se minun juttu. Tuli siellä oikein aha-elämys, että ei vitsi, vau, se on niinku siistiä, kun tulee se, että tämä on niin mun juttu. Joo. On, koska se on kiinalainen lääketiede, niin se on, vaikka se on siis tuhansia vuosia vanha, mutta sillä voi niinku edelleen tänä päivänä, niin se sopii kaikkeen meidän, niinku, mitä tänä päivänäkin tapahtuu asioita, että se, vaikka se on niin se vanha teoria, mutta silti se pätee niin kuin tänäänkin. Niin että se on kestänyt aikaa ja niin sieltä löytyy aina vastauksia niin kuin nykyaikaankin sopivia, niin se on vaan kiehtova, että miten voi olla mahdollista, mutta kyllä se vaan on. Niinpä. Ja sä lähdet kouluttautumaan siellä Saksassa sitten jo siihen. Kyllä. Siis Saksassa on opiskellut klassista kiinalaista lääketiedettä, akupunktio ja sitten myös kiinalaisia yrttejä. Ja sitten Saksan vuosien jälkeen niin lähdin sitten Kiinaan. Siellä jatkoi opiskeluja myöskin, oli ihan sairaalalla ja klinikoilla mukana, siellä lääkäreiden mukana, että kun he hoiti potilaita. Ja sitten olin yliopiston kirjoilla myöskin, että oli teoriatunteja siellä. Ja sitten
sitten palasin jossain vaiheessa Suomeen takaisin. Niin, niin. Hei, mutta siistiä, sä oot siis ollut ihan paikan päällä Kiinassa niin kun katsomassa sitä niin kun kulttuuria, miten siellä hoidetaan ihmisiä ja sairaaloissa, miten käytetään kiinalaista lääketiedettä ja näin, että se on tosi siistiä, että siellä ilmeisesti siis ihan sairaalat käyttävät. On, että on ihan pelkkiä sairaaloita, mitkä käyttää ihan edelleenkin perinteistä kiinalaista lääketiedettä. Sitten on toki sairaaloita, mitkä yhdistää, ja sitten on ihan länsimaalaisiakin, että on, niin kuin Kiinassa on vähän joka lähtöä. Mutta on paljon ihan näitä perinteisiä, ja siellä tosiaan kiinalaisia yrttejä, että se on niin kuin se yrtit on siellä Kiinassa se pääjuttu, että niillä hoidetaan varmaan 80%, ja sitten akupunktio on itse asiassa aika pieni osuus, kun taas länsimaissa se on just toisinpäin, että meillä niin. Akupunktio on se tunnetumpi, ja kiinalaiset niin. yrtit on hyvin semmoinen pieni osa sitten meidän toimintaa. Joo, se on kyllä tosi mielenkiintoista, koska kuitenkin täällä länsimaissa se lääkkeet on se pääasiallinen, niin. millä hoidetaan. Että. Mutta ehkä sä oot tätä ilosanomaa nyt levittämässä tännekin pikkuhiljaa. Ootko kokenut tässä matkalla ja Suomessa, kun oot ollut, niin tää olisi välillä niin kuin tuulimyllyä vastaan hän taistellut. Tai no taistelu ehkä voimakassana, mutta oot ehkä jotain ennakkoluuloja kokenut sitten. No jonkin verran, mutta itse asiassa yllättävän kivasti, että akupunktio ehkä silleen jo niin kuin Suomessakin aika pitkälle niin kuin hyväksytty. Ja on paljon niin kuin koululääketieteen ihmisiäkin, jotka käyttää akupunktio, niin se on ollut ehkä helpompaa. Mm. Mutta totta kai aina on silleen, että emme usko siihen, niin no, ei kenenkään tarvitse uskoa mitään. Jokainen sitten tuntee omassa kehossaan, että toimiiko se vai eikö toimi. Että. Niinpä, eipä siinä sen kummempaa. Me tässä haastattelussa kyllä tullaan PKL varmasti niin kuin sivuamaan moneen otteeseen, mutta puhutaan tästä ihanasta kirjasta. Tästä lukekaa siis kaikki Kuu, naisen voimakirja. Saa vissiin sun verkkosivulta. Saa minun kautta tai kirjakaupoistakin saa, jos tilataan tai tilataan kirjakauppoihin myöskin. Joo, no sitä suosittelen, jos myöskin. Kuukautiskierto kiinnostaa sinua, niin suosittelen kirjan tilaamaan, mutta mennään vähän tähän kirjan aiheisiin, eli no, tähän naisen kuukautiskiertoon, joka niin kuin kaikilla naisilla on jossain vaiheessa elämäänsä. Ja mä ensimmäisenä heti kysyn tämän, että miten se liittyy nyt tähän kuun kiertoon? Naisen kuukautiskierto, miten liittyy kuun kiertoon? Kuuhan on ollut perinteisesti siis jo vuosisatoja ja vuosituhansia, niin naiseuden symboli. Et kuulle ei ole omaa valoa, se tulee heijastaa auringonvaloa, eli kuu ottaa vastaan, kun taas aurinko antaa. Niin sieltä tavallaan sit kuusta on vaan tullut sellainen naiseuden symboli. Ja sitten kuun kierto on yhtä pitkä kuin kuukautiskierto keskimäärin. Mm. Että tietysti että noin 28 päivää, vähän riippuu minkä kalenterin mukaan, että kuukin voi kalenterista riippuen niin vähän heittää, mutta keskiarvollisesti tullaan sinne 28. Mikä toki ei tarkoita, että se on just se normi, että naisellakin voi olla eri niin kuin mittaisia kiertoja, mutta sieltä se yhtäläisyys tavallaan tulee, että se on semmoinen jininen naiseuden symboli se meidän kuu. Että se on, voi ajatella, että se on se täysikuu, vähän niin kuin se meidän munasolu siellä meidän kehossa. Joo. Ja miten se nyt sitten tuossa sun kirjassasi oli, että se naisen kuukautiskierto, niin se menee niin kuin vähän sen kuun rytmiin, että oliko se niin kuin, että täyden kuun aikaa olisi hyvä olla ovulaatio ja sitten uuden kuun aikaa joku tietty naisen kierto, vai miten, onko tässä mitään perää vai voiko se olla ihan miten halutaan? No, kierto voi olla ihan miten halutaan, että ei ole niin yksiselitteistä, että sen pitää olla niin. Just silloin. Mutta se kertoo enemmän, että jos se naisen rytmi on semmoinen, että se ovulaatio tapahtuu siellä täyden kuun aikana, että se nainen on semmoisessa äiti-energiassa kiinni, että se ei tarkoita sitä, se voi tarkoittaa sitä, että siellä on niin äitiyden toive tai halu, että nainen haluaa tulla raskaaksi ja haluaa ihan oikeasti niin kuin kirjaimellisesti tulla äidiksi, mutta se voi olla myös semmoista luomisvoimaa, että se nainen synnyttää jotain luovuutta sieltä itsestään ulospäin. Että se voi olla tämmöistä äitiyden energiaa myöskin sitten, että jos se ovulaatio tosiaan tapahtuu siellä täyden kuun aikaa. Joo. Tosi mielenkiintoisia juttuja. Tässä oli myöskin tässä kirjassa kuukalenteri, eli kun justiin puhuttiin ennen haastattelua, että nainen ei ole tasalaatuinen, eli meidän mielialat ja tällaiset menee hieman kuukautiskierron mukaan, hieman, korostan hieman. Aika niin, paljonkin. Niin, nimenomaan. Ja no mä ekaksi kysyn tämän, kun tuli mieleen, että miten sä näet, että ne e-pillerit ja tällaiset on, niin kuin vaikuttaa tähän meidän
hienoon varaiseen systeemiin? No sekin on vähän semmoinen, että joskus se saattaa olla jollekin naiselle itse asiassa hyvä asia, että esimerkiksi jos on vähän munasoluja naisella, niin, ja ei ole nyt sitä välitöntä raskaustoivetta, niin sitten se voi olla hyväkin asia, että se e-pilleri tavallaan säilöö niitä munasoluja siellä, että sitten se raskautuminen on myöhemmin kenties mahdollista. Mutta tokihan siinä on semmoinen, että e-pilleri sotkee meidän sitä hienoa järjestelmää siellä ja tekee meille, että monet naiset kärsii niistä, että tulee enemmän vaivoja, PMS-oireita kaltaisia asioita tulee sitten pillereiden myötä. Tunnemaailma voi olla vähän turtunut tai sitten päinvastoin, että mennään ylös alas semmoisessa vuoristoradassa koko aika siellä, että e-pillerit on ehkä semmoinen, ei välttämättä nyt aina niin paras asia, niin. Tosin toimii joissakin jutuissa kyllä. Niin. Sotkee ehkä sitä naisen luonnollista hormonitoimintaa jonkin verran. On, niin sitten tietysti se meidän luonnollinen hormonitoiminta kertoo meille paljon asioita, että jos on semmoinen harmoninen flow siellä menossa ja semmoinen, niin sitten se naisellakin on hyvä olla, mutta sitten jos se hormonitoiminta ei olekaan tasapainossa, niin se viestii siellä paljon sille naiselle, että et mitä siellä on tekeillä, että onko ravintoasiat kunnossa, onko stressitasot liian korkeat kenties, onko parisuhdekriisiä, ihmissuhdekriisiä, mitä siellä on. Et se kuukautiskierto antaa meille paljon niinku vinkkejä siitä, että mitä siellä oikeasti on tekeillä. Ja totta kai jos pillerit on käytössä, niin ne vinkit ja viestit häviää sit sieltä tai niistä tulee paljon mattasempia tai semmoisia pienempiä, että ne on vaikea sieltä poimia sitten niitä. Hienovaraisia viestiä, mitä keho niin lähettää. Kyllä. Miten sä oot tähän perehtynyt tähän kuukautiskiertoon, niin onko siinä jotain selkeää rytmiä, että milloin niin kun nainen on vaikka nyt tosi vihainen, ei ikinä. tasaisen vihainen, vai miten, niin kun, että onko siinä sitten sellaisia vähän justin tasaisempia vaiheita ja sitten justin se tekijävaihetta ja sitten enemmän sisäänpäin vetäytymisvaihetta ja no siis vuoden aikahan on tietenkin sitä sisäänpäin kääntymistä, että se on kiinalaisessa lääketieteessä tiedot varmaan tämän yin yang merkin tänään, eli yin on yleensä se energia, mikä menee sisäänpäin, niin silloin kuukautisvuoden aikana meillä on se yin energia aktiivisimmalla, eli meillä on se tarve vetäytyä, käpertyä, olla siellä jossain sohvakulmassa joku viltti päällä ja muu paha maailma kaukana meistä, että me halutaan olla siellä meidän oman itsemme kanssa ja sieltä kuunnella, mitä sieltä sisältä syvältä tulee. Koska jos me ajatellaan, että mitä fyysisesti tapahtuu, niin kuukautisvuotohan poistaa sen vanhan hedelmöittymättömän sieltä kehosta. Niin samalla tavalla me voidaan hyödyntää sitä myös siihen meidän henkiseen ja tunnepuolen asioihin. Eli se, mikä on vanhaa, mitä me ei enää tarvita, niin me voidaan päästää se pois sieltä kehosta samaa tässä vuoden aikaa. Mutta se tarvii meille sen, että me saadaan se meidän rauha ja se meidän semmoinen oma vetäytymisen mahdollisuus. Ja se on yleensä, mikä monelta naiselta puuttuu, että meillä ei ole, että meidän perhe haluaa meistä jotain, työmaailma haluaa meistä jotain, harrastukset, mitä ikinä sitten ihmisellä tai naisella mahtaa ollakaan, niin meillä on hyvin vähän mahdollista kääntyä siihen sisäänpäin siinä hetkessä, kun me tarvitaan. Sitten sieltä tulee ehkä sitä kiukkua ja semmoista, kun se ristiriita on siellä meidän elämässä, niin sitten me ärhennellään, puretaan sitä ulospäin. Niinpä. Ja sitten taas kuukautisten jälkeen ilmeisesti alkaa enemmän, kun on puhdistauduttu ja näin, niin sitten alkaa se sellainen enemmän vähän maskuliininen vaihe. No sieltä lähtee se yang-energia nousuu siitä vaiheessa sitten, ja sitten tavallaan meidän keho on hoikistunut kenties ja puhistunut justiinsa, se on hyvä sana. Ja meille tulee vähän semmoinen niin kevyt olo, semmoinen vähän flirttaileva, me ollaan vähän semmoisia nuoria tyttöjä siinä itse kukin sitten siinä vaiheessa. Mutta se energiataso lähtee nousuun sieltä ja me ollaan aktiivisempia, me ollaan sosiaalisempia. Et siinä vaiheessa on kiva olla ystävien kanssa tekemisissä ja tehdä jotain, että suunnitella asioita, illaistujaisiin, mitä sitten ikinä niin kuin kuka tekee. Mutta et siinä on semmoinen aktiivinen tekemisen vaihe nimenomaan. Joo, ja sitten tulee ovulaatio. Ovulaatioon, ja siellä on sitten taas enemmän semmoinen, taas semmoinen äitienergia nousee, että se, koska ovulaatiossa halutaan hedelmöittyä, jos on raskaustoive, tai että se biologinen, mitä siinä periaatteessa pitäisi tapahtua, niin on hedelmöittyminen, eli me tarvitaan sitä äitivaistoa, äitiyden tunnetta, ja siinä tulee ehkä semmoinen, että silloin kun me ollaan oltu sen vuoden ajassa, niin meillä on ollut ehkä semmoinen tarve, että me halutaan, että joku muu pitää huolta meistä ja meistä niin kuin, silleen, että myös saadaan olla niitä heikkoja ja semmoisia käpertyneitä. Niin sitten taas siellä ovulaatioajassa se energia, se yang-energia on korkeimmillaan, niin silloin me ollaan valmiita, niin kuin, että me halutaan pitää muista huolta, että on ne sitten perhe,
läheiset ystävät työpaikalla, että meille tulee semmoinen huolehtimisen tarve myöskin siinä vaiheessa sitten. Niinpä. Mm. Eli se energia suuntaa ulospäin sitten. Niin, että sillä on selkeästi niin kuin ihan niin kuin tavallaan, jos sitä oppii sitä omaa kehoa ja kiertoa kuuntelemaan, niin se kyllä kertoo, mitä oikeasti nyt kaipaan. On, kyllä, todellakin. Ja monet, jotka on lähtenyt seuraamaan sitä, niin on sitten myöskin havainnut ja huomannut sen, että vitsi, täällä onkin ihan oikeasti tämmöinen rytmiikka, että en ole tajunnut tätä aikaisemmin. On, mutta... juurikin, ja tässä kirjassa oli tämä kuukalenteri, ja tätä ollaan ystäväpiirissä vähän täytelty, ja sitten me niinku niistä fiilitsistä juteltu sitten keskenämme. Ja mulla on Urhoon vuosi ja 2 kuukautta ja mulla on nyt ollut 4-kuukautiset. Ja mä oon itse fiilistellyt sitä, että mulla on niinku, ne menkat on kuukautisten aika jo aika niinku kivuton ja kaikkea, mutta sitten se ovulaation aika, mä tunnen sen tosi vahvasti ja saattaa olla tosi niinku vähän turvoksissa ja maha niinku kipeä ja munasarjat kipeät ja näin, että mistä sä kertoisi tällainen pika-analyysi? Voiko kertoa niin, että yleensäkin jos on esimerkiksi kipuilua kuukautista aikana tai sitten sen vaikka ovulaation aikana? Että... Okay. No ovulaation aikana yleensä kipuilu, niin se kertoo siitä, että sydämenergia ei ole ihan tasapainossa, koska se sydämenergia on vähän semmoinen sarana sen jinin ja jangin välillä ja sen munuaisten jinin ja munuaisten jangin etenkin, niin se sydän on siinä tavallaan, toimii semmoisena saranana. Ja silloin se kertoo siitä, että se ei ihan nyt ole ehkä kondiksessa siellä. Niin, että niin, kuin, voi... eli, niin kuin tavallaan, että mulla on nyt kauheita blokkeja. No, tunne-elämä on ollut kyllä kieltämättä, kun kuukautiset taas alkoi. Mä huomasin ihan selkeästi hormonitoimissa jotenkin ero, että on ollut sellainen tosi paljon kireämpi olo sitten monesti, kun oli taas siinä vauvavuosi, oli sellaista koko ajan rakkaushormonissa, oksitosiinihormoneissa. Että se on tosi erilainen olo ja on sitten niin kuin hakenut tavallaan sitä paikkaansa justiin äitinä ja vaimona ja työntekijänä. Vähän niin kuin olo kyllä heilahtelee vähän ääripäistä toiseen. Siellä on silloin paljon niin kuin sydämellä asioita, semmoista mitä siellä mietit ja pohdit ja koet sydämen kautta, niin se voi olla, että se tekee osaltaan sen niin, että täältä niin kuin energeettiseltä ja tunnepuolelta. Ja sitten toki voi olla, että aluksi kun hormonitoiminta tasapainottuu sitten niin kuin raskauden ja imetyksen jäljiltä, niin sit voi olla, että ei ihan niinku hormoni, että niinku fyysisesti niinku keltarahoshormoni lähde vaikka niin hyvin toi niinku nousuu sieltä tai muuta, että mikä voi aiheuttaa sitten myöskin sitä kipuilua, mutta aika usein se on siellä tunnepuolelta löytyy niitä. Olen tehnyt jonkun verran tunnetyötä, mutta siis ei pitää jatkaa, ei tule valmista. Hyvä, kiitos tästä vastauksesta. Mutta mitä sitten, kun ne kuukautiset on tosi niin kuin kivuliaat ja tuntuu ahistaa, niin kuin, että on rantoja auki, tämä on kauhea tämä elämä. Tappatalossa ja puutarhassa. Niin, mitä sitten, mikä onko siinä sitten jotenkin, koska kirjassa sanoit, että naisen kuukautiset ei tulisi tuntua siinä fyysisesti miltään, mutta sehän nyt tiedetään, että on tosi paljon niin kuin, tosi kivuliaita. Mulla onkin kaveripiirissä ystäviä, joilla on tosi kivuliat kuukautiset. Että... Nimenomaan siis se on yksi tärkeimmistä asioista muistaa, että normaalit kuukautiset ei koske. Eli siis naisellahan on noin, riippuen naisen niin kuin, elinkaaresta ja tämmöisestä, että milloin on alkanut menkat ja miten pitkään ne on jatkuu. Ja, että, monta raskautta ja miten pitkään ne osin mahdollisesti välissä pois, mutta naisella on ehkä keskiarvollisesti noin 400-500 kertaa kuukautiset. Niin eihän meitä nyt ole luotu tänne niinku 500 kertaa kärsimään kerran kuussa, niinku, että eihän se nyt voi olla mahdollista, että ei. Näin, että kyllä voisi sitten sen puranapurkin kanssa synnytty sieltä tai jotain, mikä luonto olisi hoitanut, että niitä kipuja ei olisi. Eli se kertoo yleensä silloin siitä, että siellä on joko fyysinen sairaus, että on se sitten vaikka endometrioosi tai kystiä tai myoomia tai jotain tämmöisiä niin kuin gynekologisia ihan niin kuin sairauksia. Mulle se kertoo myös, että siellä on tunnepuolen blokkeja, eli silloin siellä on stressitasot niin korkealla ja tunnepuolella on asiat niin, että se estää sitä meidän energiaa vapaasti liikkumasta. Siellä voi olla ravinnon puolesta ravintovirheitä, että sinne kertyy, kiinalaista me puhutaan limasta ja kosteudesta, mikä tukkii sitä energiakiertoa, niin että se voi olla semmoisia juttuja. Nämä nyt on niin ensimmäisiä, mitä tulee mieleen, niin kuin siinä, että kivut on. Että silloin kun näitä lähtisin työstämään, että jos on kivuliat kuukautiset, niin en nappaisi puranaa, vaan lähtisin selvittämään, että mikä näistä palikoista ei ole kondiksessa. Niinpä, ja tuolla niin kuin ruokavalio ja tuollaiset asiat, on, nehän on suhkot helppoja laittaa tuota kondikseen. Mutta sitten taas, niin kun jos ajatellaan sitä tunnepuolta ja sitä, niin se ei olekaan ihan yksinkertainen, niin kun, että no nyt minä lähden tuntemaan jotain, niin kun, näin, että siinä pitää mennä aika syvälle sitten, että onko sulla jotain niin kun apuvälineitä sun hoidossa?
No siis akupunktio on yksi parhaimmista keinoista lähteä selvittämään just näitä energiaa ja tunnepuolen asioita. Vyöhyketerapia toimii, shiatsu voi olla, toisille saattaa homeopatia toimia, että sitten kannattaa aina etsiä se oma juttu, että mikä itse kullekin ja kenelle naiselle, mutta että akupunkti on siinä mielessä hyvä, kun sillä me osaa niistä rytmeistä kiinni. Et yleensä jos me hoidan naisia, niin mä aina mietin, että missä vaiheessa kiertoa, että tuli se nyt vaikka unettomuuden takia, mutta silti me mietin, että missä vaiheessa kiertoa hän on menossa, että me otan sen kierron huomioon ja me tavallaan harmonisoin sitä naista siinäkin vaiheessa niin kuin sen yhteydessä. Niinpä. Että se on siellä mukana, kun kierto koko ajan, kun naista hoidetaan. Niin. Naisen kierto on aina mukana, että koska joskus jos on vaikka tulee jinisessä vaiheessa ja hoidetaan jotain jangin dynaamista asioita, niin voi pistää se kierto sekaisin myöskin sitten. Eli sen takia on niinku tärkeää mun mielestä huomioida se, että missä vaiheessa kierto on aina menossa, niin sitten otetaan niitä asioita huomioon sitten siinä hoidossa. Joo. Mainitsit sanan tuon endometrioosi ja siitä meilläkin, meidän naisen voiman seuraajilla on, siellä tiedän, että teillä on joillakin sitä, koska on meille kyselyjä tullut ja haastatteluja toiveita, että kerrottaisiin tästä asiasta. Että kerropa nyt vähän sen, että mitä tämä endometrioosi on ja miten sitä hoidetaan niin kuin kiinalaisen lääketieteen näkökulmasta, miten voisi lähteä, onko miten laaja, koska sä oot siis endometrioosiyhdistyksessä puheenjohtajana ollut. Vapaaehtoisena. Vedän Lappeenrannassa vertaistukiryhmää. Tämä on nyt 3. 4. vuosi menossa. Joo. Eli on paljonkin endometrioosin kanssa tekemisissä. Eli endometrioosi tarkoittaa sitä, että se kohdun kudos kasvaa muualla kuin siellä, missä sen pitäisi kasvaa. Ja se aiheuttaa erinäisiä oireita, että se oireellista on aika pitkä. Ja jokaisella naisella on myöskin erilaiset ne oireet. Ja sen takia se on myös hyvin vaikea sairaus diagnosoida. Eli monella naisella diagnoosiviive voi olla 5, 6, 7, 8, 10 vuotta. Että siis se voi olla tosi pitkä ennen kuin saa edes ylipäätään diagnoosin, että on endometrioosi. Ja se osaltaan johtuu siitä justiinsa, että oireet on niin erilaiset. Ja sitten se, että sitä endometrioosia ei pysty esimerkiksi ultran kautta välttämättä todentamaan. Että useimmiten, jos halutaan ihan faktaa ja varmuutta, niin se tarkoittaa sitä, että joudutaan tekemään laparoskopiaa, eli avaamaan aina auki ja katsomaan, että mitä siellä on. Ja sitä ei monet lääkärit välttämättä halua tehdä. Joo. Siis se on se hankaluus. Ja miten sitten lähteä niin kuin tähän haasteeseen? ei ole varmaan niin kuin kauhean niin kuin suppea vastaus, mutta... ei. Eli siis kiinalaisen lääketieteen, tai siis ei välttämättä ihan kiinalaista lääketiedettä, mutta se miten minä lähestyn endometrioosia, miten minä näen sen, niin on, että siellä on totta kai stagnaatio, eli tämmöinen jumitila, että siellä kehossa ei liiku asiat silleen, kun niiden pitäisi liikkua. Energioissa tavallaan. Ja sinne voi olla montakin syytä, mutta se mitä on havainnoinut, tämä on siis tosiaan minun havainnointia, mutta yleensä endometrioosi naisilla on lapsuuteen liittyvä tämmöinen tunneperäinen trauma kenties tai tämmöinen, mikä liittyy voimakkaasti häpeään. Eli se ei tarkoita sitä, että olisi jotenkin ollut huono lapsuus tai jotain niin kuin, että asiat olisi ollut huonosti siellä, mutta että siellä on voinut olla jotain sellaista, eli vaikka voimakasta koulukiusaamista tai vanhempia alkoholismia tai jotain semmoista, että sitä lasta ei ole, niin kuin, tai sitä tyttöä ei ole hyväksytty sellaisena kuin hän on. Niin siellä, ja siihen liittyy tämmöinen niin kuin, häpeän tunne on itse asiassa aika voimakas siellä, niin se on yksi semmoinen, mistä me yleensä lähden liikenteeseen ja kyselen näitä lapsuuden taustoja, mitä siellä on etenkin 7-14 ikävuoden välillä ollut, koska silloin kiinalaisessa lääketieteessä kehittyy tämmöiset renmai ja chongmai, mitkä on meidän tämmöiset extra meridianit, mutta ne liittyy tähän meidän gynekologiseen puoleen ja silloin tyttö on hyvin tämmöinen tunneherkkä. Ja jos siellä tapahtuu jotain tämmöisiä isoja asioita, mitä ei työstetä ja käsitellä, niin se voi johtaa sitten aikuisella iällä niin gynekologisiin vaivoihin ja sanoisinko, että 95% tälle hatusta heitettynä, niin endometrioosi naisten kohdalla, kenekään on jutellut ja tavannut, niin tämä on pitänyt paikkansa. Okay. Eli silloin tunnepuolen niin kuin puhdistaminen ja joskus se vaatii vähän järempiäkin keinoja, että tämmöiset niin kuin kiinalainen lääketiede ei välttämättä riitä siihen, että sitten tarvii jotain ihan niin kuin psykoterapiaa tai jotain tällaistakin kenties sitten puhdistamiseen. Niinpä. Mutta se on yksi tärkein juttu. Tuo on niin kiehtova aihe, ihana aihe. Rakastan sitä tavallaan sitä
niin kuin fyysistä kehoa, mutta siellä, että miten ne meidän tunnetaakka ja se energia, miten se jää meidän kehoon ja aiheuttaa niitä kaikkia ongelmia ja haasteita. Ja sitähän ei periaatteessa tässä koululääketiedessä niin tunneta tätä ajatusmaailmaa, mutta sen on omankin kehon kautta jotenkin niin, kuin niin monesti niin kuin kokenut sen, että kun on jotain saanut puistettua, niin se keho niin kuin vapautuu ja näin. Että on. Se on ihan oikeasti tosi tärkeä juttu, että tavallaan työstää niitä tunneasioita siellä niin, ja sitten plus, että miettii ravintopuolen, että ravinnolla on tosi iso merkitys, että endometrioosiin liittyy aika usein tulehdus, että se keho on tulehtunut. Ja silloin sinne tarvii tämmöisiä ravintoaineita, mitkä auttaa sitä tulehdusta poistamaan. Sitten siellä on myöskin esimerkiksi rasvahappojen tasapaino tai epätasapaino, ja siellä voi olla magneesiumipuutetta, siellä voi olla B-vitamiinien puutetta, eli siellä on tosi, niin kuin, että se ravinto on tosi isossa roolissa myöskin lähteä korjaamaan, eikä pelkästään endometrioosis, vaan yleensäkin, jos on tosi voimakkaat PMS-oireet, niin silloin siellä on yleensä että, niin kuin pinkki siitä, että ravintoaineet ei ole niin kuin kohdillaan. Ne ei välttämättä imeydy, tai että sitten sieltä vaan puuttuu, että sieltä puuttuu magneesium, kohtuhan on lihasta, niin magneesium on tärkeässä roolissa. B-vitamiinit, kalsiumi, kaaliumi voi olla, sinkki. Sinkki on yleensä endometrioosinaisilla myöskin puutostilassa, että tämmöisiä asioita pitää lähteä korjaamaan sieltä. Niinpä. Ja tuossa tuo ruokavalioaihe on kyllä tosi mielenkiintoinen. Miten sitten PKL:ssä, niin siellähän ei ole mitään yksittäisiä ohjeita, syö tämä kalorimäärä ja tämä määrä rasvaa, vaan se lähdetään vähän toisenlainen filosofia siellä takana ravinnon osalta. Että on, että siellä yleensä me mietitään energeettisesti, että on lämmittäviä ravintoaineita, on viilentäviä ravintoaineita ja sitten on myöskin semmoisia niinku supistavia ja ulospäin niinku suuntaavia niinku niitä ravintoaineita, niinku energiasuunnat. Niin niitä lähdetään sitten miettimään, että mitä käytetään missäkin tapauksessa. Ja yleensä sitten tumma vihreä on se, mikä on sitä maksaa energiaa, eli se lievittävä. Eli silloin, kun siellä on paljon sitä kiukkua ja vihaa ja ärtymystä, niin silloin siellä on yleensä maksan energiaa tukossa. Eli silloin me tarvitaan happamia makuja, me tarvitaan vihreitä värejä ruokavalioon muun muassa. Että näitä tämmöisiä huomioidaan. Ja sitten jos siellä on kylmyyttä, tarkoittaa sitä, että se nainen esimerkiksi palelee hirveästi. Silloin enemmän semmoinen niin kuin väsymystä siellä, esimerkiksi seksuaalisuus, että ei ole lipidoa, että se on hyvin matala. Meillä on täällä tuollainen ihana Stella-tyttö. Napuripaikalla. Napuripaikalla. Niin silloin me tarvitaan lämmittäviä ruoka-aineita sitten sinne kehoon. Eli naisella on tapana syödä esimerkiksi paljon maitotuotteita, salaatteja pääsääntöisesti, etenkin talvellakin syö salaatteja, niin silloin se keho saa paljon, liian paljon kylmyyttä, eli se kylmyys niin kuin tavallaan jähmettää, niin silloin tarvitaan lämpöä sinne kehoon. Et kiinalainen lääketiede etsii aina sen tasapainon, sen yin-yangin, eli ulkona kun on kylmä, niin me tarvitaan sisälle lämmittäviä ruoka-aineita, ulkona kun on viileitä, lämmintä, niin silloin me tarvitaan sisäisesti taas sitten viilentäviä ruoka-aineita. Eli aina etsitään sitä tasapainoa ja sitten me mietitään jokaisen kohdalla tietenkin, että onko tämä henkilö semmoinen, jolla on enemmän kylmyyttä, niin silloin lämpimiä ruoka-aineita, sitten jos siellä on paljon kuumuutta, niin sitten mietitään, että etsitään niitä viilentäviä ruoka-aineita. Niinpä, tuo on tosi kiehtova kyllä aihe niin kun ajatella tuolta näkökannalta ja siellä on niin pitkä viisaus perinne siinä niin kuin takana, että se ei ole ihan vaan mututuntumalla tai millään se sellaisella tehty. Ei, ja sitten itse asiassa aika mielenkiintoista on, kun miettii sitten noita vitamiineja, mineraaleja ja tämmöisiä, ja vertaa niitä, että mitä tarvitaan esimerkiksi kuukautiskiertoon, ja sitten kun katsoo, että mitä sen ruoka-aineita niin kuin energeettisesti, niin itse asiassa löytyy yleensä aika semmoinen hyvä linkki, että ne on itse asiassa aika paljon samoja ruoka-aineita sitten, niin se onkin silleen, että että me mietitään eri näkökulmasta, mutta samoihin ruoka-aineihin palataan sitten kuitenkin. Käytätkö sä sun työssäsi, että sä käytät niinku lisäravintoja ja vitamiineita purkista vai suositteletko sä aina ravinnon kautta ottamaan? No yleensä suosittelen kyllä ravinnon kautta. Et sit jos niinku näyttää selkeästi, että on vaikka voimakkaita puutoksia, niin sit joskus pyydän menemään mittauttamaan niitä arvoja. Ja sitten joissakin tapauksissa sitten niin otetaan myöskin sitten vaikka tämmöinen kuuriluontoisesti joku tämmöinen monivitamiini, hyvälaatuinen monivitamiini. Mutta yleisesti lähdetään aina ravinnosta.
että sieltä saadaan ne, mitä me tarvitaankin. Niinpä, ja se on ihan hyvä laittaa se ravintokunto ekaksi, kun sitten vaan lisätä ulkoa päin. Voisi puhua tällaisesta niin mukavasta, ihanasta aiheesta kuin seksuaalisuus. Tästä jo puhuttiin niin kuin vähän, että tämä on sellainen aihe sunkin asiakkailla ja sun kursseilla puhutaan paljon tästä. Ja se on ihan tässä ajassa tosi niin kuin suuri teema niin kuin naisilla, toki miehilläkin, tämä seksuaalisuusteema ja miten sitä ilmennetään ja miten niin, naisen seksuaalisuus on hieman erilainen kuin miehen. Kyllä. Päästään taas ehkä siihen kuukautiskiertoon, ehkä sen vaiheisiin. Mutta miten esimerkiksi PKL, lähdetään sitä kautta jotenkin purkaan. Mä tiedän, miksi tulee nyt sitä kautta, mutta miten se niin kun näkee tämän asian? No siis perinteinen kiinalainen lääketiedehän rytmittää sen niin, että seksuaalisuus on niin kuin iän mukaan, että nuorempana voi harrastaa enemmän ja että sit mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä vähemmin kannattaa harrastaa että kiinnittää enemmän huomiota laatuun, etenkin miehillä, koska miehet menettää sitä heidän semmoista alkuperäistä energiaa niin jokaisen siemensyöksyn mukana. Et naisille se alkuperäisenergia häviää synnytysten mukana. Eli jos on paljon synnytyksiä tiheässä tahdissa, niin se kuluttaa sitä naisen semmoista perusenergiaa. Ja miehillä se tulee taas se, että seksuaalisia siemensyöksyjen kautta. Niin se on tärkeää tavallaan, just se määrä ja laatu on siellä, että iän mukainen määrä ja laatu on niinku tärkeässä roolissa. Mutta se seksuaalisuus enemmän tulee ehkä sit naisella siitä rytmiikasta, just siitä yin-yang-rytmiikasta ja siitä kuukautiskierrosta, että se tuo sitä rytmiä sinne niin, että silloin kun meillä on vuodon aika, niin itse asiassa kiinalainen lääketiede ei suostele silloin ollenkaan yhdyntää, koska se tavallaan tukkii sitä energeettistä, että kun meillä tavallaan se vuoto menee alaspäin, niin tavallaan sitten se yhdyntä saattaa blokata sen niin, että sitten se meneekin niin kuin ylöspäin. Sieltä voi tulla sitten tämmöinen niin kuin energeettinen ristiriita myöskin ja sitä kautta kipuja kenties. Joo. Eli, varmaan naisilla aika luonnollistakin, kun on kuukautisen suurin niin. Osa ainakin omasta ystäväpiiristä sanoo, että ei oikeastaan tee mieliseksi eikä halua silloin. Kyllä, että se tulee aika luonnollisestikin meille, että enemmän me halutaan silloin sitä halia ja niitä, sitä kainaloa ja semmoista, että meistä pitää vaan hyvää ja meitä vähän pussaillaan ja paijataan ja silitellään. Miehille jos katsot tätä jostain syystä. On, mutta se on miehille tärkeä tietoa, koska sieltä tulee heti tämmöinen ristiriita, että jos nainen kaipaa sitä hellyyttä ja semmoista rakkautta ja välittämistä ilman mitään takaa. Ajatuksia. Mies tuleekin sieltä vähän silleen, että hei, nyt olisi kiva. Ja sitten sieltä tuleekin semmoinen, että ollaan taas ristiriidassa, niin sieltä tulee ensimmäisenä, että aina se vaan haluat sitä yhtä ja toinen, ja sitten miehen puolelta, että no se on aina tuollainen kylmä. Niin kun, vaan sen takia, että kun siellä on tämmöinen rytmillinen ristiriita. Että sitten jos mieskin tietää tänne ja malttaa odottaa sen 5 päivää, 6 päivää ja tulla sinne kierro seuraavaan vaiheeseen, niin naisilla on ihan erilaiset tuntemukset ja haluut siinä vaiheessa. Niinpä. Ja tässä kirjassa oli just siitä tosi hyvä niin kuin miehille sellainen osio aina, että naisen kuukautiskierron tässä vaiheessa toimin näin, niin mä omalle miehelle, että luetaan nämä nyt, niin kuin, että miten tämä nyt homma niin kuin sujuu. Että. Kyllä, ja sitten kun tietää esimerkiksi, että ovulaatioaika luonta on hoitanut sen niin, että naisille tulee seksuaalinen piikki siinä, että seksuaalinen mielihalu nousee selkeästi ovulaatioaikaa, koska tarkoitus on, että se munasolu hedelmöittyy ja sehän hedelmöittyy ainoastaan, jos on seksuaalista kanssakäymistä. Niin silloin tulee ihan monelle naiselle ja moni kokeekin sen, että ihan sama kuka mies, pääasia, että niinku jotain tapahtuu. Niinpä. Ja sitten siellä niinku ovulaation jälkeen niin naisestahan tulee semmoinen hyvin intuitiivinen ja semmoinen, siellä voi tulla semmoinen viettelijätär. Mutta se on ehkä semmoinen asia, niinku, mitä moni nainen ei ehkä salli itselleen, niin. Että minä teen aloitteen ja minä viettelen ton miehen tosta noin ja että niinku heittäytyy siihen, niin että se on ehkä meille tulee se niin kuin sieltä jo lapsuudesta ja jostain, että seksuaalisuus ja se häpeä, niin sitä me ehkä eletään niin voimakkaasti. Niinpä. Ja sä oot omassa työssäsi nähnyt myöskin varmasti naisia, joilla on tosi paljon, no se on varmaan aika yleistäkin, sellaista haluttomuutta ja sellaista, niin miten sä lähtisit hoitamaan, ehkä purkamaan sitä asiaa, että kun ei tee seksiä niin kuin mieli ollenkaan tyyliin tai niin. No, vaikka haluaisi periaatteessa, mutta kuitenkin jotenkin, että ei. No monella naisella niin länsimaissa, koska me eletään niin siellä suorituskeskeisessä yhteiskunnassa, mikä ei ole meille luonnollista. Että me tarvitaan nyt meidän sisähengitys ja uloshengitys, sitä meidän rytmiikkaa ja me tarvitaan niitä lepoa ja semmoista rauhaa. Ja se, monella naisella me ollaan poltettu itseämme vähän niin kuin kynttilä molemmista päistä ja meillä on
se meidän perusenergia on niin vähystilassa siellä, että se tavallaan se meidän kehon lämpö puuttuu sieltä. Eli se niin kuin mikä lämmittää ja nostaa ja nostettaa myös sitä seksuaalista mielihalua tuonne sydämen suuntaan. Ja sydän taas lähettää sen niin kuin orgasmina takaisin sitten alaspäin. Mm. Niin se, sieltä puuttuu se tuli. Eli sitä niin kuin tavallaan me tarvitaan lämpöä, me tarvitaan just niitä lämpimiä ruoka-aineita, koska monet naiset me yleensä kalorisyistä ja painohallinnallisista syistä, niin me mennään sinne salattipuolelle, mikä on kylmää. Se tuo meille kylmyyttä, niin sieltä puuttuu sitä. Eli mä lähtisin lämmittämään niitä naisia. Että moksa on tämmöinen kiinalaisessa lääketieteessä käytetty tämmöinen kuivattu pujosikari tai tämmöinen, mikä tuo paljon lämpöä. Ravintoaineet, kaneeli, kardemumma, chili, inkivääri, tämmöisiä lämpimiä ruoka-aineita ottaisin sinne mukaan. Ja tietysti tunnepuolta sitten, että mitä siellä kaikkea muuta on sitten tunnepuolelta, että miksi se seksuaalinen energia, että se voi olla, että siellä on jotain häpeää, mitä on tapahtunut, joskus lapsuudesta on sanottu jotain, että hyi, niin sitten se aina myöskin blokkaa sitä omaa energiaa, seksuaalista energiaa sitä kautta. Joo, ja sitten tosiaan se suorittaminen, puhut siitä, että niin kun juostaan tuolla oravan pyörässä, niin se ei varmaan sitä seksuaalista halua ainakaan lisää kauhean. No ei, todennäköisesti ei. Täytyy olla jo hyvin voimakas energeettinen niin kuin rakenne semmoisella naisella, joka niin kuin jaksaa sen kaiken. Ja me länsimaissa niin aletaan olla aika väsyneitä, niin ei me vaan jaksella. Niin. Sitten se seksuaalisuus, koska se ei ole semmoinen meidän kehon perustoiminto, että meidän niin kuin selviytymiseen, niin seksuaalisuutta, meidän henkilökohtaiseen selviytymiseen me ei tarvita sitä seksuaalista mieliä halua. Että niin kuin ihmiskunnan selviytymiseen toki tarvitaan niin kuin lisääntymistä, mutta että meidän niin kuin yksilön niin kuin selviytymiseen, elossa selviytymiseen, niin seksuaalista toimintaa ei me tarvita. Että me tarvitaan sydänkäyryä, hengitystä ja tämmöisiä juttuja, mitkä on meille niin kuin elintärkeitä. Mutta siinä vaiheessa, kun meidän uupumus tulee, niin niitä aletaan semmoisia ei niin välttämättömiä, kivoja toimintoja, mutta ei niin välttämättömiä meille itsellemme, niin niitä aletaan pistää pois päältä sieltä pikkuhiljaa. Ja seksuaalisuus on yksi ensimmäisistä, mikä sieltä sitten laitetaan, että no tätä siellä nyt et tarvii. Niinpä. Tosi tärkeitä aiheita nyt puhutaan. Ja mä haluaisin vielä kysyä ehkä, no tiedät varmasti miehistäkin jotain. Niin, että miten sitten, kun puhutaan tästä seksuaalisuudesta, niin miten sitten miehillä, että jos miehillä on haluttomuutta tai sitten sellaista yliseksuaalisuutta, että onko se niinku vähän eri asia kuin naisella? Että no aika paljon tullaan samoihin, että silloin kun mennään ylipuolelle, niin itse asiassa meidän munuaisten jinn on vähän vähyystilassa. Että se jinn on semmoinen, mikä on sen lepo ja rauha, niin se tavallaan tuo sen, niin kuin, että se keho kuumenee niin sanotusti liikaa, niin silloin voi olla, että etenkin miehillä, niin että sit se on, niin kuin mennään niin kuin siellä seksuaalisuus ylikierroksilla, mutta toki naisillakin voi olla, mutta miehillä aika usein. Ja sitten jos tarkoitan, että kuumenee, niin silloin niin kuin miehillä, kun kuormittaa vaikka, miten se menee? Tavallaan mennään niin kuin, no, ylikierroksilla, että mennään, että ei pidetä lepotaukoja, ei, niin kuin, ei ole sitä sisäänpäin kääntymistä. Niin. Että jatkuvasti ollaan vaan tuolla uloshengityksessä niin sanotusti. Niin. Unohdetaan se sisäänhengitys. Hyvä. Hyvä. Niin. Tarkensin. Miten sitten se just, jos miehillä on sitä haluttomuutta, niin onko se sitten... No, se on tässä janginen puoli, että tavallaan sekin on, niin kuin, että siinä on, ne on vähän samaa niin kuin, no vähän sama kuin molempiin puolia, että miten sitten kuka mies reagoi, että meneekö se enemmän sinne jiniselle puolelle vai jangiselle puolelle. Mutta että munuaisten energiassa ollaan aina silloin liikenteessä. Okei, ja munuaisenergiaan kuuluu, onko siellä niinku pelko? Pelko on yksi, tai se pelko on munuaisten tunnetila, on tämä vesielementin tunnetila, eli munuaisten ja virtsarakon tunne, ja sinnehän meidän stressi yleensä menee kanssa myöskin tänne puolelle. Mutta pelko on se tunne, mikä sinne liittyy. Joo, koska meidän naisuuden voimassakin tosi paljon on niin kuin blokaat kirjoittaa seksuaalisuudesta, ja sitten se on tosi kuuma aihe nykyään. Haastattelin Toni Danterverttiä, kun se sanoi just niin tästä, että kun ei niin kuin taho se seksi elämä ja intohimo säilyä ja näin, että miten sen saisi parisuhteen kannalta. Se on kuitenkin niin kuin elintärkeää, että siellä on sitä intohimoa ja seksiä ja sitä, että miten sen saisi niin kuin sen yin yang siinä parisuhteessa pelaamaan. Että aivan, mutta se, että pelko ja itsestä huolehtiminen niin sekä niin omista tarpeista, mutta sitten tavallaan sit parisuhteesta huolehtiminen on myöskin tosi tärkeä juttu. Mutta ennen kaikkea meidän pitää huolehtia meistä itsestä ja siitä omasta jaksamisesta ja että meidän oma energia, että se menee tasapainossa. Että meillä on tarpeeksi niitä lepohetkiä, meillä on tarpeeksi liikuntaa, ja meidän ravinto on kondiksessa, meidän tunnepuoli, semmoinen tunneperäiseen selkeyteen pyrkiminen, että ei niellä kaikkea mahdollista jatkuvasti, että
tai pidätellä niitä tunteita, että vaan yritetään asiallisesti puhdistaa niitä. Mm. Että joskus riittää omat voimat ja esimerkiksi parisuhteessa se, että keskustellaan keskenään, joskus voi olla, että tarvii jotain ulkopuolista. Että, mutta et pyrittäisiin niitä, että eikä aina vaan silleen syyttelevästi, että aina tuo ja väsyneenä se menee yleensä siihen. Se varmaan menee helposti siihen, niin no mitä siellä nyt taas. Mutta sitten tavallaan se vaan luo lisää niitä blokkeja sinne ja mikä sitten voi niinku erkaannuttaa, että se seksuaalisuuskin häviää sieltä sitten pikkuhiljaa. Tai että se lannistuu sinne alle ja sitten tavallaan sitä kautta taas sit se parisuhdekin voi etääntyä toisistaan. Et sen sijaan, että pyrittäisiin keskustelemaan asioista asiallisesti niiden oikeilla nimillä. Mutta siihenkin niinku tarvii paljon, että jos nainen tuntee oman kiertonsa ja oman rytmisen, niin hän niinku osaa tulkita sitä helpommin ja sieltä niinku tunnistaa, että nyt mulla on joku juttu, että mikä juttu tämä on, ja lähtee tutkimaan sitä, niin, ja sitten taas sanottaa sitä puolisollekin tai partnerille helpommin, että hei, oletko huomannut tai niin kuin näitä ja tämmöisiä juttuja. Että se kommunikaatio helpottuu huomattavasti, kun aina tuntee oman rytmisen. No todellakin, näinhän se menee. Ja tosi tärkeitä aiheita just, että ensin se itse, että siitä itsestä huolehtiminen ja omista rajoista. Ja sitten, että sitä kautta pystyy sitten antamaan sitä kumppanillekin ehkä sitä no kyllä. rakkautta ja lämpöä ja seksiäkin sitten toivon mukaan. Tässä on tullut nyt tosi hyviä asioita. Mä oon 40 minuuttia jo mennyt. Voitaisiin jatkaa vaikka kuinka paljon. Tiedän sen näistä asioista. Ja niin sanavalmis niin kuin ihminen selkeästi, niin on kiva ollut haastatella sua. Niin haluaisitko sä vielä tästä kirjasta jotain sellaista ottaa? Onko sulla niinku, mitä niinku esimerkiksi nyt, miksi tämä kannattaisi esimerkiksi lukea? No, jokaisen naisen kuuluu tietää omasta kuukautiskierrosta ja just, että miten se vaikuttaa meihin. Ja että kun se vaikuttaa fyysisellä tasolla ihan meidän kehon lämpötilaa, että meidän vuoden aikana kehon lämpötila on eri kuin esimerkiksi ovulaation jälkeen. Mutta että sitä kautta se vaikuttaa myös meidän tunnemaailmaan. Ja että musta on tässä tärkeää, että semmoisen niinku itsensä rakastamisen ja hyväksymisen kautta, että kun moni haluaa tällä hetkellä tämmöistä henkistä kasvua ja muuta, niin että jos meillä on jo semmoinen se 500 kertaa sitä vihaa ja inhoa meidän omaa kehoa kohtaan, niin, koska me inhotaan meidän menkkoja, niin ei se hirveästi edistä sitä itsensä rakastamista ja hyväksymistä. Mm. Eli mun mielestä se on tärkeä asia, että ottaa selvää ja tutkii sitä omaa kiertoa, että mikä tämä juttu oikein onkaan, että mitä tämä kertoo, minun kierto kertoo mulle itselleni. Ja just sitten ehkä se mielestä tärkeä viesti on se, että normaalit menkät ei koske. Et se on niin monelle naiselle, kaikissa näissä naisen voimapiireissä ja voimapäivissä, ja aina kun puhutaan naisista, niin moni on semmoinen, että mut se on ihan normaalia, että ottaa purana. Et ei ole. Eli et silloin kun ne kuukautiset koskee, niin silloin siellä on jotain, joku asia ei ole konniksessa. Ja siihenkin voi saada tästä kirjasta vinkkejä. Että aivan varmasti saa. Tai ainakin ajatuksia, että miten lähtee niinku selvittämään sitten sitä, että mikä muun niinku kierrossa mättää, että miksi se onkin kivulias kenties. Tai kun meidän vanhemmat ja äidit ehkä on puhunut tästä kuukautisista, se on vähän sellainen ehkä tabu ollut, että no niin, laitetaan ne, painetaan tuonne, niin kannatan kyllä tällaista, että itsellä on kaksi poikaa, mutta jos tulisi joskus tyttö, niin että saisi niinku kertoa näistä niinku seksistä ja niinku menkoista ja kaikista tosi luonnollisesti, se on luonnollinen osa elämää. Että on, ja totta kai lapsen ikätaso, että niin, kaikkea ei tarvitse tietää, mutta jos se äidin reaktio on aivan omiin menkoihin aina se, että niin totta kai se lapsikin oppii sen, niin kuin, että tämä on jotain Mutta sen sijaan, jos sanoo asiallisesti, että tämä on tämmöinen, mikä aikuisen naisen tulee, niin että jossain vaiheessa sitten sinullekin tulee, ja tämä on ihan luonnollista, että ei niin kuin tee siitä semmoista juttua. Ja nimenomaan pojille myöskin tärkeä asia, joo, koska siis pojistahan kasvaa miehiä, jotka sitten taas kunnioittaa niitä, jos heillä on naispuolinen partneri, niin kunnioittaa niitä naisia, eli jos he oppii sen jo äidiltä, että tämä on jotain tämmöistä, mitä pitää mitä arvostaa ja kunnioittaa siinä naisessa, niin totta kai he kohtelee sitten niitä omia puolisoitaankin vastaavanlaisesti, eli ei poikia saa unohtaa. Joo, tosi hyvä pointti, ja joo, meillä on muutaman kerran käynyt, tai siis todella useasti käy, koska yksivuotias, niin olen kuukuppia tyhjentämässä vessassa tai suihkussa, niin sitten on siinä pojat, ja niin kuin, mitä sinä äiti teet, ja sitten mä vaan kerron, että mitä siinä tapahtuu, eikö nyt ajaa. Ja sitten kyllä se Oliver 4-vuotias joskus saattaa vähän ihmetellä, että miksi tässä on nyt verta, niin kuin, no tämä on tällainen, mikä naisille tulee, ja niin kuin näin, että ei sillain tosiaankaan, että miehetkin, miehet ja pojat
tarvii tietää niin, tässä. Tarvii, niin kuin... että ei tarvii ole niittenkään olla semmoinen, että minkään kauas, niin niin. Tai jotain hirveätä, niin kuin, vaan että on ihan normaali luonnolle asia. Ja että se on mun mielestä tärkeää, että se sanotetaan, mutta tosiaan ikäluokkaa nähden, että ei tarvii 5-vuotiaan vielä ihan kaikkea tietää, mutta tavallaan se tunne, minkä se äiti välittää siinä, että onko se semmoinen, että tämä on luonnollista vai onko se enemmän just semmoinen, ja nyrpistelee nenää ja tämä on hirveätä, niin totta kai se lapsikin oppii sen, niin että on jotain hirveätä. Niinpä, juuri näin. Hyvä juttu, mutta mistä sut tavoittaa? Sulla on hoitola Lappeenrannassa. Kyllä, ekohoitola Taimi on se. Mun hoitolan nimi löytyy Facebookista. Netistä löytyy myöskin, Instagramista löytyy. Mm-hmm. Eli sinne menette katselemaan kaikki, onko Lappeenranta Itä-Suomi? Lappeenranta Itä-Suomi. Niin menkää hoitoon sitten Terhille, että sinne ottamaan ihan, jos on jotain, no mitä vaan vaivaa, koska tuolla PKL:llä pystytään kyllä varmasti vaivaan kuin vaivaan saamaan. On, kyllä. No, on, löytyy. Löytyy työkaluja. Kyllä kinas lähtee, se voi antaa työkaluja, että se yleensä otetaan akupunktio, ravinto, moksa, että mitä eri sitten hoitajat käyttääkään, niin siitä saa paljon työkaluja ja niin kuin eri vaivojen hoitumiseen. No niin, se on hyvä juttu. Tulkaa kommentoimaan Naisen voiman yhteisöön tai Elina Ojaniemisen YouTube-kanavan alle, saa antaa kommenttia tästä aihealueesta. Tämä on varmasti sellainen, ei ole kauheasti vielä niin kuin puhu niin kuin laajasti sillä otettu esiin tätä, mutta tämä menkka-aihekki koko ajan niin kuin on tulossa ja tätä, että nainen toimii vähän ehkä eri lailla kuitenkin biologisesti kuin mies, niin tätä sanaa myös naiseiden voima ehkä hieman yrittää levittää. Tärkeitä viestiä. Kyllä, mutta ei mitään, palaamme asiaan. Sitten en tiedä vielä kuka tulee seuraavaksi haastatteluun, mutta varmasti aivan mahtava tyyppi. Mutta ei mitään, moikka!